pyydettiin tietoa tai arvelua siitä, että miksi juuri minä sain vuoden satailulaisen tekopalkinnon elokuun alussa. Asiaa mietin ja ajattelin, että tämä pyyntö olisi pitänyt antaa mun työkavereille. Eli he ovat antaneet minulle äänensä. Nyt täytyy luntata. Eli se, että mistä se satailulaisen vuoden tekopalkinto tuli, niin se tuli tunnustuksena innostavasta, uudistavasta työotteesta sekä esimerkillisestä työstä opiskelijoiden aktivoimisessa ja yhteishengen luomisessa. Nämä olivat ne kriteerit, joilla työkaverit olivat minua esittäneet. Mutta mä paljastan teille yhden meidän salaisuuden. Eli meillä on 5 tai itse asiassa 6 ohjetta. 5 K:ta ja 1 T. Eli paljastan teille nyt, miten me ollaan meidän yhteishenkeä ja parannettu ja aktivoitu meidän opiskelijoita. Eli ensimmäinen, kunnioita. Eli kunnioitetaan toinen toisiamme. Arvostetaan sitä, mitä toinen tekee. Seuraava salaisuus. Kuuntele. Eli kuuntele kaveria. Kysy, mitä kuuluu. Ja pysähdy ihan aidosti miettimään ja kuuntelemaan, että mitä kaverilla on sanottavaa. Seuraava salaisuus. Kiinnostu. Oo aidosti kiinnostunut siitä, että mitä se sun kaveri tai työkaveri tekee, osaa ja oppii. Sitten seuraava. Kannusta. Muista kannustaa kaveria, ystäviä, työkavereita tai perheenjäseniäsi. Sano, että hyvin tehty. Seuraava salaisuus. Kiitä. Muista kiittää. Se auttaa meitä ihan jokaista jaksamaan. Seuraava. Se on meidän T, eli tervehdi. Meillä tervehtii ihan jokainen toisiaan. On sitten esimiesasemassa tai opiskelija, kaikki tervehtii toisiaan. Eli ei tää tän ihmeellisempää ole. 5 K:ta ja 1 T, ja niillä me päästään sellaiseen satailulaiseen loistavaan henkeen, missä meillä on mukava olla töissä ja opiskella. Mutta hei, lämpimät kiitokset ihan teille jokaiselle tästä tunnustuksesta. Sataedu ollaan minä ja sinä. Kiitos. Moikka!